ja luulet, että tästä on mahdotonta ikinä toivoa. When we last left Beka, she was waiting for Jani to finish work. Let's see where our friends are now. And then they are playing the acoustic. Oh, really? Half hour gig, yeah. You just turned into a mushy schoolboy. Moi! Mitä kuuluu, jengi? Olette saattanut jo albumiin haltuun. Hei, saisko aplodia? Täällä on Sampo! On messissä. Tulkaa vaan niin lähelle, kun pystytte. Tää on tosi intiimi. Pieni tää tila, niin tähän tässä on kiva yhteinen hetki. Mä erosin jo. Sä erosit. Nyt meillä olis avoinna tie. Tää joku on jo vuosi. Mitä oikein odotat vielä? Ikinä ei tule oikeeta aikaa. Voit sä petää, että et mua kaipaa. Mä erosin ja sä erosit. Vannon, että vielä mä itseni voitan, ja sinulle soitan. Heti huomenna, huomenna, vai pelkään paljasta kaiken, mä tiedän, mä teen sen. Heti huomenna, huomenna, meist on hiljaa, vaikka sama ajatellaan, jos mä olin sulle ilmaa. Miks kuuntelet mun biisei saa, ikinä ei tule oikeeta aikaa. Pakko myöntää, että mäkin sua kaipaan. Molemmat meist on hiljaa. Vannon, että vielä mä itseni voitan ja sinulle soitan. Heti huomenna, huomenna, vaik pelkään paljasta kaiken, mä tiedän, mä teen sen. Heti huomenna, huomenna, oh, oh, oh. Onko lempibiisejä tullut jo?
Kaikki. Parasta. Tuomasti se on niinku... Kyllä. Mun mielestä Spektri nimi kuvaa tota tosi hyvin. Että se on tämmönen matka pimeydestä valoon ja siellä on tota... Lupasit ajoisi mun tulla, tai myöhästyessä se edes soittaa. Nyt kello alkaa vuolta jätä olla. Hei. Siivasin ja pöydän katoin meille. Nyt kynttilät on palaneet jo loppuun. On hävinnyt ootamille teille. Hei. Missä ihmees oot, et tullu vaik sovit niin? Mä penannut oon sua koko illan, tajuatko? Leiki jos huvitaan, te kerron vielä tää. Sun tarinas kirjoitetaan ja nava pajatko? Y-kakko. Mua ei hävetä myöntää, et on mikä? Mustis. Jos et osaa huomioida mua, melkein suota laiminlyödä sua. Mua ei hävetä myöntää, et on mustis. Mustis. Hyvä, otin minun kuvan. Kiitos paljon.
Hyvältä kuulosti oikeesti. Täällä on levykaupasti suunnitelma. Now I got it. Now I can go match the poster you have. Why are you still blushing? Get out before you set the place on fire. All gone thing off, right? Yes. Hey everybody, thanks for watching. Subscribe, like, and share. Some victims of the Finnish Civil War and fallen Finnish volunteers of the Estonian War of Independence were buried there in 1918 and 1919, respectively. It's park and cemetery. Episode of Leaf, look, we've already got contact.